No niin, terve. Tällä kertaa tahdon muistella lapsuuteni ja nuoruuteni TV-ohjelmia. Niitä on paljon. Ensimmäinen muistikuva television katselusta on 50-luvun, 60-luvun taitteesta, jolloin meillä itsellä ei ollut vielä televisio. Me asuttiin semmoisen pienen omakotitalon yläkerrassa ahtaasti. Mutta vuokraemännällä alakerrassa oli televisio ja pikkuveljen kanssa sinne kipitettiin aina katsomaan sellaista ohjelmaa kuin Rin Tin Tin. Se oli koira ja koiralla oli semmoinen pikkupoika kaverina. Siitä sarjasta en juuri muista muuta kuin, että se oli joku Ratsuväen linnake ja inkkareitakin siinä oli. Mutta se oli ensimmäinen televisio-ohjelma, jota minä seurasin. Se ei ole koskaan tullut uusintana, sitä mä ihmettelen. 60-luvulla, jos 50-lukua mun varhaislapsuutta ja 60-lukua lapsuutta ja 70-lukua nuoruutta, niin pitäydymme näissä aikaväleissä. Joo, sitten 60-luvun alkupuolella meillekin hommattiin televisio. Ja sitten muistan semmoisen sarjan kuin Ivanhoe. Ja jos vallain määrin muistan, niin siinä oli Roger Moore pääosissa. Ja siinä aina alussa ritarihaarenskat kimmeltäen ratsastettiin ja laulettiin, että Ivanhoe. Mutta varsinainen tajunnan räjäyttäjä oli Batman. Mulla on vieläkin Batman purkan kuvia satamäärin ja mä hurahdin täysillä Batmaniin, mutta mä en saanut mitään Batman-varusteita, ne oli kalliita. Batmania on tullut ihan hiljakoinkin uusintana, kyllä sitä katselee vieläkin, siis silloin nuorempana se oli vaan niin perhana jännittävää ja näin vanhempana se on pelkkää komiikkaa. Sitten oli semmoinen lihava yksityisetsivä kuin Cannon. Mahtako hänen siviilinimensä olla William Conrad? En muista, mutta eikä tätä sarjaakaan muista sen kummemmin, mutta hän oli tavattoman lihava mies ja tuli Suomessakin käymään katsomaan, kun täällä oli kilpailu, että kenestä Suomen Cannon kaksoisolento. Niin nämä sitten tapasivat toisensa. Bonanza ilman muuta. Se Hoss oli mun mielestä niin kauhean lihava mies, mutta hoikkapoika minuun nykyään verraten. Pikku Joe siinä oli. Oliko se Michael Landon vai mikä sen nimi oli? Mutta Bonanzassa oli hyvä tunnusmusiikki, eiks vaan? Sekin on tullut uusintana tässä joitakin vuosia sitten tätä sarjaa. Tai on siitä jo pitemmän aikaa. Sitten oli tämmöisiä lännensarjoja kuin High Chaparral ja Virginialainen. High Chaparralissa oli yksi roolihahmo Manolito, joka sanoi aina valkoiset töröhompat loistaen, että jäi. Virginialainen oli meillä myös suuressa suosiossa ja tämäkin mies roudattiin juhannuksena Suomeen saunomaan suuren media kohu saattelevana. Sitten oli semmoinen lakimies kuin Ironside, joka muistaakseni oli rullatuolissa ja niitä oikeusistuntoja käytiin läpi. Ennen kuin tuli Star Trek, niin oli tämmöinen sarja kuin Muukalaiset. Mä muistan vielä sen alun, missä sanottiin, että David Vincent on
nähnyt heidät ja hänen on saatava epäilevä maailma uskovaan, että he ovat jo täällä. Siinä käytiin taistelua muukalaisia vastaan, avaruudesta tietenkin. Jos Roger Moore ei ollut Ivanhoessa, niin hän oli sitten tämä pyhimys, jota sarjaa meillä katseltiin. Kyllä. Ja sitten myöhemmin tuli semmoinen 70-luvun puolella kuin veijareita ja pyhimyksiä. Roger Moore, hänellä on pitkä ura. Seriffi MacLeod ratsasti New Yorkin kaduilla hevosella. Se oli hyvä sarja, joka esitteli meille ensimmäistä kertaa semmoisenkin hahmon kuin Barbi Benton. Mulla on, Dennis Weaver oli pääosissa ja mulla on pari hänen vinylilevyään hyvää countrymusiikkia. Columbo, Peter Falk, Lasisilmä alkoi myös tulla 70-luvulla. Perhana kun nyt silmää kirvelee joku. Joo, mutta Star Trek, minä olen armoitettu Star Trek-fani. Ja kapteeni Kirk siinä tietysti oli tämä William Shatner, joka on nähty vielä nykyäänkin TV:ssä, mutta mun suosikkini oli suippokorva Spock, vulkanslainen ihmemies. Ja tietysti Uhura näytti niin jumalattoman seksikkäältä nuorukaisen silmiin. Mulla oli ilo elää se aika, kun minihameet tulivat Suomeen, jolloin mulle alkoi niin kuin toi hillitön itsetyydytys. Joo, josta ei tulla loppua, paitsi nyt kun lipido on sammumassa, niin se on jäänyt vähemmälle ja vähän olen impotenttikin, ei mulla seisoi enää, saatana. Mutta pinsettiotteella 7-senttisestä veltosta kalusta saan vielä lypsettyä tarvittaessa siemenen ulos. Ja tämä nyt vähän syrjähtelee, mutta siis kyllä mulla ensimmäinen kerta, kun tuli erektio-ongelmia, niin se oli sivuoireena masennuslääkkeestä Cipramil tai Cipralex. Ja hämmentävää oli, kun koitti velttoa runkata, niin koki ejakulaation tunteen, mutta ei sieltä tullut spermaa ulos. Joo, mutta siis tästä kotimaista viihteestä, niin kyllä toi Spede-visio ja Speden saluna ja ne meitä hemmoteltiin semmosilla. Eihän ne loppujen kun niitä nyt uusintana tulisi niin kummostakaan ole, mutta silloin se uutta ja ihmeellistä ja Spede oli aivan upea mies. Pitäisi julistaa hänet kansallispyhimykseksi tai viettää kerran vuodessa Speden päivää. Kotimaista viihdettä oli myös Heikki ja Kai ja semmoista tamperelaista menoa ja me Tammelat, jossa oli Heimo Lepistö pääosissa. Ja mä en sitten suoraan sanoen muista 80-luvun ja 90-luvun ohjelmia juurikaan. Mies kun tulee tiettyyn ikään, ei sillä pelaa enää mikään, varsinkin toi lähimuisti tökkii. Mutta vanhemmat asiat, niin ne muistaa oikein hyvin. Ei nyt sitten taas tällä kertaa muuta, että heippa!